Siis kyllä se on niin, että jos sä haluat menestyä, niin sun täytyy itse tehdä se työ sen eteen. Ei kukaan voi sun puolesta sitä työtä tehdä. Kyllä teillä pupuillakin on se selvä homma, että sä itse kerät ne porkkanat. Ja sit jos sitä porkkanaa kerää, niin annetaan keppiä. Eikö niin? Kyllä se on mennyt tää työelämäkin Suomessa ihan sellaista, otetaan tarjottimilla tuodaan kaikki. Ja siitä tuu yhtään mitään. Kyllä se on niin. Sullakin on hieno kravaatti. Mistä oot hankkinut? Kävitsäkin Stokkalla. On hullut päivät ja hirveäksen tulee kaikenlaisia ihmisiä. Ei pääse yhtään rauhassa ostaa mitään. Se kyllä kokoomus on se. Se tulevaisuus. Ollaan jokainen oma onnemme setti. Vai onkohan näin? Ehkä se rehellisyyden voima kantaa, eikä tommonen purskastelu ylhäältä päin. Ja... No Suomessa ainut oikea työväen ja vähäosasten puolue, niin, joka aidosti niitä voi ajaa, on SDP. Ja ihan kaikkea kannata nielää.